Ja nyt on tämä punainen tai musta. Mä eilen iltana harjoittelin tätä haastetta. Kato, mä harjoittelin tätä haastetta ja tuli koko ajan musta. Ja nyt minä päätin jo tässä vaiheessa haasteessa ottaa mustan. Onko tällä joku, joka nyt jo haluaa päättää, minkä väri ottaa? Ei näköjään. Jokainen haluaa miettiä. Minä sitä otan vaan poika mustan. No niin. Että siihen katsoen ottakaa sitten haaste. Okei, Petri. Ja jäppätäpädu! No niin, mikä väri? Punainen. No hei. Kato, sä rupesit miettimään, huomaatko? Pitää harkita. Niin, pitää harkita, joo, se on totta. No niin, ei paljon harkita. Ei. Punainen. No niin. No niin, justi. Tulossa ihan sama, kun on harkitsee. Pelkkiä mustia. Ei, niin pelkkiä mustia. Ei voi vetää sitä johtopäätöstä. Onkohan pakassa pelkästään mustia? Mutta ja Hanna, jes! Nyt se on punainen. No on! No ei! Siis pelkkää mustaa tulee. Punainen. Mikko, punainen. No, ei! Siis kaikki putoisi eka kierroksella. Siis pelkkiä mustia. Siis mitä? Nyt mä en otakaan enää mustaa, kun tulee punainen. No niin, Petri. Punainen. No ei! Hei, nyt mun täytyy tarkistaa nämä kori. No nyt on pakko olla punainen. No niin on. Hyvä. Hyvä. Nyt on pakko olla pitkä jono punaisia. Se on punainen. No niin on. Oh. Joo. Musta. Mikko, musta. No niin, no, niin. Nyt te olette kaikki kolme mukana. Okei, jatkuu. Musta. No ei, punainen. Ei enää. Ei enää, joo. Punainen. No oli. Ja nyt punainen. Se oli punainen. Mm. Ai sanot nyt jo. Mm. Aha, punainen. Niin oli. Te jatkatte. Yes. Se on musta. No ei. Nyt on Mikolla. Nyt on Mikolla kiinni musta. Jees, niin no, oli onnes olkoon. Hyvä. Ja nyt on sitten haaste. 4 000. Mitä? Ei lähde tyhmä. Ei kun 3 000 saa muuten ottaa vaan tässä säkäpelissä. Okay, juu. 3 000, no niin. Ja minä lupasin ottaa sitten mustan muista. Muistan. Punainen. Musta. Nyt mulla ei. Saanko mä vaihtaa? Hei. Täh? Saanko mä vaihtaa? Miten vaan. Ai saan vaihtaa vai? No en hemmetissä vaihda. Musta. No olis pitänyt vaihtaa. Olis pitänyt vaihtaa. No. Punainen. No ei. No. Ei minä voi vaihtaa musta. Kato! Tui! Että mä olin tyhmä, että mä rupesin tänne. Punainen. No niinhän se on. Ja musta. No ei! Nyt mua kellyttää niin paljon. Miksi mä menen puhumaan 3 000 markkaa? Yes.